Tervetuloa uuden videoparin. Tänään olisi aiheen puhua moottoripyörän kaatumisesta. Mä oon valinnut just tämän paikan aloittaa videon, koska mä vastaan heti alkuun siihen kysymykseen, että onko mä kaatunut moottoripyörällä joskus, ja oon. Just täällä kadulla, just itse asiassa tässä kohtaa. Eli silloin kun mulla oli A2-kortti ja mulla oli KTM Duke, mä kaaduin just tässä kohtaa moottoripyörällä. En mitenkään kauhean pahasti, mä olisin siitä pitää pikku story time lähetään. R7 tosiaan nyt ajossa oot pyytänyt vähän lisää ajeluvideoita R7:lla, niin kuuntelin teidän toivetta ja otettiin sitten tänään R7 ajoon. Mutta tässä kohtaa tosiaan meitsi on kaatunut moottoripyörällä. Ja tilanne oli se, että oli aikainen aamu, just tälleen lähin liikkeelle tästä spotilta. Ja kello oli ehkä 6, oli tosi kostea tie. Ja takaa tuli auto, jotka antoi mulle tietä. Ja mä sitten lähin rätkällä saman tien tosta liikkuu. Mulla oli KTM Duke 390. Märkä tie, märät renkaat, ei ollut yhtään pitoa tietenkään. Mä lähin tosta parkkipaikalta nopeasti. Ja se prätkäs lairas saman tien mun alta. Mulla ei itsellä käynyt edes mitenkään pahasti. Mä en edes niinku itse kaatunut, mä pysyin vielä jaloilla. Sit siinä hätäsen vaan nostin prätkän ylös ja lähdin saman tien ajaa pois paikalta ja pysähdyin sit jonnekin parisadan metrin päähän kattoo vähän, et mihin kuntoon prätkä jäi. Ja ei nyt tullut pahemmin mitään damagea, pikkusen katteet otti osumaan ja sit toi vaihdejalka. Se oli vaihtokunnos, mut päällisin puolisille aika kosmeettista damagea tuli silloin kotarille. Moottoripyörällä kaatuu, niin mun mielestä on vähän semmonen puheenaihe, et sit ei kauheasti porukka oikein puhu tai ei välttämättä kauheasti uskalla myöntää, jos on joskus kaatunut moottoripyörällä. Ja mun mielestä se on semmonen asia, mistä kannattaa todellakin puhua ja kertoo frendeille ja läheisille, jos ikinä on kaatunut moottoripyörällä. Koska mun kokemukseni esimerkiksi silloin, kun mä kaaduin sillä Dukella, niin mä en kertonut siitä oikein kellekään, koska mun mielestä oli tosi nolo. Sikin kaatuu moottoripyörällä, niin mun kantaa asiaa kohtaa on se, että kannattaa todellakin puhua asiasta. Koska muistan, mä olin ihan hiljaa asiasta, mä en oikein kertonut kellekään frendeille ja mä piristin vähän niinku semmoisen tosi nolon juttuna, että oli kaatunut. Mut sit kun on tullut vähän ikää enemmän, on ollut enemmän kokemus moottoripyöräilystä, niin musta tuntuu, että ei oo läheskään niin nolo toi moottoripyörän kaatuminen kuin mitä kelaa. Moottoripyörällä enemmän niin on alkanut hiffaa enemmän asioita. Ja varsinkin mä muistan, kun mä puhuin ensimmäistä kertaa frendeille siitä, että olin kaatunut Dukeli joskus, niin oli aika helpottavaa, että pystyi niinku puhumaan siitä asiasta ja käydä ehkä sitä tilannetta enemmän läpi muualla kuin omassa päässä. Koska mun mielestä ihminen oppii parhaiten tekemällä virheitä ja oppimaan niistä. Pahin asia, mitä mun mielestä voi ehkä tehdä moottoripyörällä, on niinku kaatuu, ei ikinä oikein puhu siitä kellekään, pitää tuo asian ihan sisäisenä. Ja sen jälkeen pahimmillaan alkaa niinku vähän pelkää jopa sitä moottoripyöräilyä. Kyllä mä sanon niinku myönnän, että vähän jännitti sen jälkeen just ajella vähän liukkaammilla säillä, kun itse kaaduin silloin Duke lekaa kertaa. Mut kaikki toi tommonen epävarmuus on revitty pois. Se on niinku, on osannut käydä sen jutun läpi ja tajus silloin, että mitä meni pieleen. Että ehkä ei kuitenkaan kannata ikinä lähteä aamulla, kun on kosteeta, kiireen liikkeelle. Tai ottaa iisisti, kun ne moottoripyörärenkaat on vielä kylmät ja märät. Ottaa iisisti, lämmittelee niitä ja sit kun niissä on pitoa, niin sit voi vähän enemmän vääntää kaasua. Mut parhaiten mun mielestä ihminen oppii virheistään. Ja silloin kun mä kaaduin ekaa kertaa, niin mulla soi päässä yksi lause, mitä mä oon kuullut tosi monesti silloin nuorena, kun eli just kevarille A2 pyörällä. Mulla ei todellakaan ollut mitään samanlaisia ajovarusteita käytössä kuin mitä nykyään. Et nykyäänhän meitä silloin takkia, hanskoja, kenkää, kaikkea mahdollista, mitä niinku moottoripyörän varustukseen kuuluu ja pitäisikin olla. Mut silloin mä muistan, kuulin tosi paljon just joltain seniorikuskeilta ja moottoripyöräpoliiseilta. Et porukka tuli niinku jopa vähän niinku vittuilemaan mulle siitä, että niinku missä varusteet on. Sitä kuulin tosi paljon, että hankin ne varusteet sitä varten, että kun kaatuu moottoripyörällä. Et ei nyt ollut mitenkään silleen niinku, että porukka toivoisi, että kaatuu, mut se sanonta, mistä toi tulee, että pitää olla varusteet sitä varten, että kun kaatuu moottoripyörällä, on just se, että se voi tapahtua jossain vaiheessa ja ihan sama kuinka hyvä kuski sä oot. Mut sit kun sä tuut tänä ajelemaan muittenkaan liikenteeseen, niin se voi olla vaikka ton mun edessä olevan Mitsubishin syy, minkä takia meitsi kaatuisi moottoripyörällä. Se on kiva silloin olla ne varusteet päällä. Se voi olla myös tien syy, että on vaikka öljyä tiellä tai märkä tai sorainen tie, että se ei ole välttämättä susta kuskista itsestäsi kiinni. Vaikka kuin hyvä kuski on ja ennakoiva kuski, niin se voi olla joku luonnon ilmiö tai joku toinen kuski, joka aiheuttaa sulle sen kaatumisen, niin ehdottomasti ne varusteet kannattaa olla silloin päällä. Et tosi harvoin kertoo itselläkään on, kun lähtee ajelee ilman täyttä varustusta. Et kannattaa sijoittaa semmosiin varusteisiin, että pärjää sit sääl minä tahansa. Ja itse asiassa mun frendi Abbas just ajoi sen Yamaha MT-09 vielä SP-malli, ajoi sen puskaan. Onni onnettomuudessa onneksi ei käynyt mitään pahemmin niin kuin ei kuskille eikä myöskään moottoripyörälle, mut saatiin hyvät naurut siitä tilanteesta ja mun mielestä siinä mielessä niin kuin oli hyvä tilanne. Me oltiin siinä
siinä kuitenkin friendit paikalla. Ja Abba sille ei jäänyt niinku mitenkään kauhean häiritsevä olo selkeästi siitä tilanteesta. Että jos jotain, niin se oppi siitä virheestä, minkä se teki. Että selkeästi sillä oli liikaa vauhtia siinä tiellä ja ei ole tutustunut prätkään välttämättä vielä niin hyvin. Niin siinä sit käytiin vähän puskassa. Että jokaisella on vähän omat kokemukset noista kolareista, mihin on joutunut ja kaatumisista. Mut mun mielestä just tosi tärkeä niinku oppii niistä kolareista ja puhuu niistä esimerkiksi frendeille, jos tarvii. Koska pahin on se, että sä niinku pelkäät ajaa moottoripyörää sen jälkeen. Ja sit se niinku harrastus saattaa pahimmillaan jäädä kokonaan pois. Et mä en pysty stressaa tarpeeksi sitä, että näissä moottoripyörähommissa kannattaa olla ne hyvät varusteet. Varsinkin jos niinku tulee vasta tähän moottoripyöräilyharrastukseen, niin mä en todellakaan suosittele tehdä sitä tyhmää päätöstä. Niinku mäkin tein joskus kevariaikaa ja itse asiassa A2-luokan aikaa. Ja mä käytin kaiken mun rahan vaan siihen moottoripyörään ja ostin hienon kypärän. Ja se oli siinä. Vaajeli niinku päivittäisin arkisissa vaatteissa. Et nykyään mulla on just ihan eri näkemys tohon. Täytyy olla hyvät varusteet päällä. Koska jos oikeesti tapahtuu jotain, sä et halua, että asfaltti syö sun ihoa. Pahimmillaan sä oot motarilla, ajelet 120 ja prätkä lähtee alta jostain syystä. Niin se on hyvä oikeesti olla jotkut tämmöset kunnon niinku nahkakamat, ajofarkut, mitkä on vahvistetut esim. Kevlarilla. Semmosia vaatteet, mitkä niinku kestää repeämistä, on tosi tärkeetä. Mennään tästä vaikka tonne vähän Porvoon suuntaan ajeleen. Tällä kertaa pois Helsingin suunnalta. Onneksi on tosi nätti sää meillä tänään. Tykkää R7 selkeästi. Se on niinku viimeisen 3 vuoden aikana ajeltu aika monen eri ihmisen kaa. Siitä on nähnyt oikeesti, kun noista kaatumatapeista niistä on ollut tosi paljon apua. Parhaimmillaan yksi mun frendikin kaato yhden kesän aikana siis paikaltaan sen R6R:n. Suunnilleen oisko 2 vai 3 kertaa. Ainakin 2 kertaa mä näin, kun se prätkä kävi maassa. Ja molemmilla kerroilla kaatumatapit, siis ihan nää peruskaatumatapit tässä, ne pelasti sen moottoripyörän katteet. Toikin on sit semmonen osa-alue erikseen. Että jos ikin kaatuu moottoripyörä, niin kannattaa myös harkita sitä, että jos vammat ja damage on kohdistunut lähinnä siihen moottoripyörään ja se prätkä on suht helposti korjattavissa niin kauan kuin just oikeesti se tietetty runko on vääntynyt tai mitään muuta, niin kannattaa harkita sitä, että aikooks viedä vakuutusyhtiön kautta korjattavaksi moottoripyörä vai pystyykö sen itse korjaa. Esimerkiksi kun mä kaaduin mun kotarin silloin, niin jos mä nyt uudelleen kävisin ton tilanteen läpi sen kotarin kanssa, että siinä oli enimmäkseen katteille, mille tuli damage ja sit oli just toi vaihdejalka ja itse asiassa kytkinvipu tais myös vääntyy. Nykypäivän tietämyksellä mä varmaan itse korjaisin sen moottoripyörän ja säästäisin siinä rahaa, koska mä maksoin 200€ oma vastuut silloin, että se meni kaskon piikkiin, mut siinä on se huono puoli, että mä menetin mun bonuksiin silloin, niin pidemmän ajan päälle se 2 huntin oma vastuu, minkä mä käytin, mä olisin voinut heittää sen rahan esimerkiksi uusiin katteisiin, pikkusen maksaa ekstraa ja sit kun mä kuitenkin moottoripyörälle paljon, niin se olisi maksanut itse takas, koska ne mun bonukset ei olisi pudonnut siitä oikeastaan sen enempää. Mut jos ei ole niin paljon tuntemus moottoripyörässä, niin ehdottomasti sit vie korjaamolle sen ja menee vakuutuksien sun muiden kautta, et sit saa prätkä milloin turvallista niinku ajaa jatkossakin. Et ei todellakaan tee niinku omasta moottoripyörästä turvaton tai mitään tommosta. Käännytään seuraavasta vaikka oikeelle, mun muistaakseni täällä Karhusaaren suunnassa on ihan nättei maisemi. Tosi nätti tää Karhusaaren suunta, tässä on tämmönen pikku vesistö myös. Ja tosiaan sen jälkeen, kun mä oon kaatunut sillä kotarilla, niin kysymys kuuluu, että onks mä kaatunut moottoripyörällä sen jälkeen? Mulla on kuitenkin ollut tässä siitä, kun mä olin 18, mulla oli se KTM Duke, niin siitä on jo 8 vuotta, niin onks mä kaatunut tässä välissä moottoripyörällä? Ja oon, monta kertaa. Mut ne on ollut Intissä, kun mä oon ollut moottoripyörällä lähti, ja siellä se kaatuminen oikeesti kuuluu asiaan. Siellä treenattiin, miten kaatuu moottoripyörällä silleen oikeaoppisesti, lähinnä kun ajettiin enskaa just metsässä ja sit semmoisella hiekkasaharalla, mut siellä kaaduttiin. Moni kertoi. Ja jos siellä mä oon oppinut jotain, niin oikeesti just ennen, miten tärkeät ne varusteet on. Että on hyvät kamat, mitkä myös pystyy ottaa impaktia vastaan. Mä olin yllättynyt silloin Intis, miten hyvät varusteet me saatiin moottoripyörän lähetteinä. Et kuvitelkaa niinku M05 toi maastoasu, mut siis moottoripyöräilyy tarkoitettu. Et kunnon semmonen niinku vedenpitävä, missä on kunnon suojaukset kyynärpäissä ja polvissa ja näin. Ja me oli hyvät Alpinestar saappaat siellä ja niinku kaikki ajovarusteet viimeiseen päälle. Huomas selkeästi niinku, että PVL-panos
innostaa noihin moottoripyörälähtihommiin. Ehdottomasti suosittelen, jos tykkää moottoripyöräilystä. Ja haluan jotenkin hyödyntää sen Intissä. Siellä sai A1-setkin korotettu A2-seen ilmaiseksi. Mulla oli itsellä silloin A2-kortti jo valmiin, mutta muistan ne mun muut kurssilaiset tai Intti-kaverit, joilla oli A1, niin se on aika iso säästö. Se on kuitenkin 500, melkein 600 euroa parhaimmillaan niin kuin omaan taskuun, jos muutenkin korottaisi sen moottoripyöräkortin, niin voi vaan siellä korottaa. Mut siellä kaatuiltiin paljon moottoripyörillä. Mun neuvo just, että jos kaatuu sillä moottoripyörällä, niin puhukaa siitä asiasta, älkää jääkö empii sitä. Kaikille sattuu aina välillä joskus huonosti. Et mun mielestä on ehdottomasti vaan rohkeet, jos pystyy puhua tommosista asioista. Se voi olla tosi noloa se moottoripyörän kaatuminen, varsinkin jos on jotain esimerkiksi paikaltaan vaan kaatunut tai jotain vastaavaa. Jokaisella on omat kokemuksensa, mutta siitä on hyvä puhua, koska puhumalla noista asioista, niin pystyy oppii saada tukea muille frendeille. Mä muistan itsekin, kun mä oon puhunut tästä moottoripyörän kaatumisesta jollekin mun frendeille, niin nekin on siitä avautunut ja kertonut mulle niitä jotain noloja tarinoita, kun ne on kaatunut moottoripyörällä. Sitten ollaan pystytty nauraa asialle ja siirtyy eteenpäin ja oppii kaikki jotain uutta. Ja tehdä itsestämme parempia kuskeja, sehän nyt on kaikista tärkeintä, ajaa turvallisemmin. Täällä on joku kiva kahvilakin. Ihan hauskan näköinen mesto. Tosi rennon näköinen tää mesto. Tuossa oli tommonen kiva kahvilakin, täytyy joskus tulla istua tonne. Mut jos aina kun lähtee moottoripyöräilemään, niin ei oo sama juttu kuin jos lähtee autoilemaan. Täytyy aina olla niinku 120% valmiudessa, kun lähtee ajelee prätkällä. Kuitenkin jos ajelee tämmösellä niinku pienellä ajoneuvolla, parhaimmillaan kokonaan mustis varusteis, kokonaan musta moottoripyörä, niin todennäköisesti yrität nähdäks sua liikenteessä samalla tavalla kuin autoilijaa, niin ei todellakaan nähdä. Täytyy sen takia just olla oikeesti hereillä ja havainnoida se niinku, että liikenteessä tapahtuu kaiken näköistä ja moottoripyöräilijänä sä altistut tosi paljon enemmän tietynlaisille tilanteille, mille autolle esimerkiksi sä et altistuis. Et täytyy olla just silleen 120% hereillä, kun lähtee ajelemaan. Välillä joutuu luopumaan just omasta etuajo-oikeudesta ja kannattaa katsoa sitä tilannenopeutta välillä ja miettiä sitä, että miten hyvin porukka näkee sua just liikenteessä, varsinkin jos on niinku pimeämpi sää ja näin. Mutta tämän videon tarkoituksena oli niinku ehkä purkaa tätä kireyttä ja sitä pelkoa siitä, että mitä sillä moottoripyörällä kaatuminen on. Ja mä toivon, että tästä videosta oikeasti on apua. Just niinku sanoin, että omalla osalla oli tosi vaikea, että niinku hyväksyä silloin se fakta, että kaatui moottoripyörällä, se tuntui niinku tosi nololta. Ja se oli semmoinen juttu, mistä mä en halunnut puhua. Mun nykyään kun on enemmän itsevarmuutta ja niinku tajun enemmän, mitä tähän moottoripyöräilyyn kuuluu. Ja että joka päivä kun ajaa, niin voi oppia jotain uutta tässä tien päällä. Niin näistä asioista on helpompi mulle puhua. Että ehdottomasti rohkaisen puhua näistä asioista. Ja tässä jos teillä on esimerkiksi jotain opettavaisia tarinoita moottoripyörällä kaatumisesta, niin kommentoikaa ehdottomasti alas, koska tämmöisiä videoita mä haluan tehdä, mitkä just olisi opettavaisia, varsinkin uusille kuskeille. Et mun painopisteet tällä videolla on just, että käyttäkää varusteita ihan oikeasti. Älkää käyttäkö kaikki rahoja vaan siihen hienoon moottoripyörään, vaan ostakaa hyvät housut, hyvät kengät, hyvät hanskat, hyvä takki ja laadukas kypärä. Koska kypäriäkin on moni eri luokki, on niinku mopokypäriä, sit on kevarikypäriä ja sit on niinku oikeasti moottoripyöräkypäriä, niin älkää oikeasti. Saatte isoa pyörää, käyttäkö jotain vanhaa mopokypärää, mikä vielä mahtuu, koska ne turvaluokitukset ei oo samat kuin moottoripyöräkypärillä. Niin harkitkaa näitä asioita, kun ryhdytte esimerkiksi moottoripyöräilemään, että älkää käyttäkö kaikki rahasia prätkää, vaan sijoittakaa hyvin varusteisiin. Moottoripyöräily on niin paljon kivempaa, mukavempaa ja turvallisempaa, kun on hyvät varusteet ja on niinku perillä siitä, mitä kaikkea tähän kuuluu. Teki kyllä tosi hyvä tulla R7 ajelee. Tämähän on nyt myynnissä tämä moottoripyörä, täällä on tullut vaan niin vähän ajettua. Mun tyttöystävälläkin on opiskelui, niin se ei oo kauheasti ehtinyt moottoripyöräilemään tässä viime aikoina, niin sen takia tää on myynnissä. Mut uskon, se tykkää tosi paljon moottoripyöräilystä, niin uskon, että tulee sit joku korvike tälle R7:lle sit jossain vaiheessa sitä varten. Jos on joku tietty osa-alue moottoripyöräilystä, minkä haluaisit teet käyn läpi, kommentoikaa alas. Ehdottomasti tilatkaa kanava, jos haluat nähdä jatkossa moottoripyöräaiheista kontenttia. Jokaisesta tilauksesta on suuri apu mun kanavalle ja tykätkää videosta, jos tykkäsit videosta. Mä toivon, että tää oli osalle teistä opettavainen video ja että saitte tästä jotain irti, koska nää on semmosia neuvoja, mitä mä olisin ehkä joskus toivonut nuorempana, kun aloitti moottoripyöräily. Ainakin, että joku olisi niinku takonut mun päähän oikeesti näitä oppeja, koska mä laiminlyöin tosi paljon nuorempaan sitä, että mulla ei ollut oikeesti kunnon varusteet moottoripyöräillessä. Koska sit joskus, kun tapahtuu jotain pahaa, mikä ei välttämättä oo sun vika, niin silloin se on kiva, että sulla on mahdollisimman hyvät kamat sitä varten, kun sä otat osumaa tuolta maalta. Koska prätkän voi aina ostaa uuden tuon materiaaliin, mutta sun oma terveys, se on kaikki edellä, niin huolehditaan siitä. Että se, mitä mä todellakaan haluan nähdä, on Iltalehdessä artikkeleita siitä, kun moottoripyöräilijä on menehtynyt onnettomuudessa. Esimerkiksi sen seurauksen, että ei ole ollut hyvät varusteet päällä. Et jos sillä oltaisiin voitu ennaltaehkäistä joku kuolema esimerkiksi, niin se on tosi tosi positiivinen juttu. Kiitos, että katsoit tosiaan video näin pitkälle. Ehdottomasti käykää myös seuraa meitsi TikTokissa ja IG. Mä päivittelen vähän enemmän niin kuin meitsin arjesta moottoripyöräilyn ympäriin kaikki päivittäisiä storeja ja näin. Niin ehdottomasti rohkaisen tulla seuraa meitsiä siellä. Mulla on kaikki hauskoja juttuja välillä.
Että ehdottomasti tulkaa seuraa meitä IG:ssä ja TikTokkiin, mä päivittelen kaikki shortteja myös. Ajakaa kaikki turvallisesti ja nähdään seuraavan videon parissa.